Tässä vaiheessa pitäisi olla hyvin selkeä, että mulla ei ole mitään mielenkiintoa editä bodypillow-videot. Minun unelmat työpaikka olisi vastata tuollaisiin outoihin seksikysymyksiin. Jees, nyt mä vastaisin tarpeeksi kivasti. Olen 16-vuotias mies ja poikaista, niin väittää minua homoksi. Mulla on vastaus, tapaa itse. Tiedän, olenko homo? Tapaa itseäsi, tai miten se menee? Mistä tiedän, olenko homo? Ja hyvä kysymys. Vittu, tämä täytyy seivaa. Olen 16-vuotias mies ja poikaystäni väittää minua homoksi, vaikka itse ajattelen olevani hetero. Mistä tiedän, olenko homo? Hei, kiitos kysymyksestäsi. Seksuaalinen suuntautuminen on jokaisen itsensä määritelmissä. Kukaan muu kuin sinä itse ei siis voi kertoa, oletko homo, hetero vai jotakin muuta. On myös olla ok määrittämättä omaa seksuaalista suuntautumista, jos ei halua tai tiedä siitä. Itsensä voi määritellä esimerkiksi heteroksi, vaikka harrastaisi seksiä samaa sukupuolta olevien kanssa. Voit lukea aiheesta lisää tästä artikkelista. Neuvonnan tiimi. Niin, Kalle. Siinä se vittu opit, että vaikka se tuosta kastaniemissä sanotaan, että Ytä on homo. Et sie voi sitä sanoa. Et sie tiedä. Ytä on homo. Olen 12 vuotta vanha ja olen hetken miettinyt, että onko se normaalia pussailla setäni kanssa ja hyvällä häntä. Hän myös haluaa, että laittaisin hänen sukuelimensä suuhuni. En vielä kertaakaan laittanut sitä suuhuni, mutta haluaisin laittaa, koska se haisee niin hyvälle. Ei, kiitos kysymyksestäsi. Kuvailevasi toiminta ei ole ok. Sinä et ole toiminut väärin, vaan setäsi on toiminut lainvastaisesti. Aikuisten ja lasten väliset seksuaaliset teot eivät ole sallittuja. On tärkeää, että kerrot asiasta turvalliselle aikuiselle ja yksin. Olethan yhteydessä meihin joko ajanvarauslomakkeella tai puhelimitse, jotta voimme antaa sinulle paremmin tukea. Wait. Sinun seksuaalisesti aikuisesti, mutta vittu täyttää ajanvarauslomakkeen. Joo, meillä on tuolla aikaa. Olisiko 27.4. hyvää? Tuossa kello 13. Mutta hei, tästä täytyy vielä tajuta se, että sukeita kirjoit asioita turvallisille aikuisille, eikä seks voi nää itsensä turvallisille aikuisille. Mitä se setä on se turvallinen aikuinen? Niinpä. Ajattelin rohkeasti kysyä, kuinka suuri tartuntariski on, jos naisen pesemättömästä persettä nuoleja työntää kielen peräaukkoa, jos haluaa tuollaista kokeilla. Hei, kiitos kysymyksestä. Kiitos kysymyksestä. Juttu, että uskaltaudut kysymään sinua mietityttävää asiaa rohkeasti. Seksitaudit voivat tarttua limakalvokontakteissa, eli myös peräaukkoon tehtävässä suuseksissä. Jotkin infektiot voivat tarttua myös ulosteen kulkeutuessa suuhun. Taudelta voi suojautua käyttämällä suuseksisuojaa. Lisätietoja seksitauteihin liittyen tarvitaan vielä täältä. Nautinnollisia hetkiä. Eikö muuten vittu katsottu jossakin vaiheessa striimissä tuota vitun suuseksisu... Eikö me ei tarvitse katsoa puhe... Eikö se ollut vittu Kalle se Demin yksi video? Oli joo. Mutta kysymys oli tällä, että miten se tungetaan perseeseen? Demihän... Demiähän... Eikö se ole poistettu? Tai siis eikö se ollut... Miksi tässä on tägeinä pissaleikit? miksei? Voinko juoda? Pissejä, mikä on turvallinen määrä juoda? Hei, kiitos kysymyksestäsi. Moni tykkää pissalla leikkimisestä. Seksin yhteydessä ja mieltä on kysytty aiheesta aiemminkin. Löydät aikaisempia vastauksia täältä ja täältä. Miks täällä on taas jotain vitu pissaleikkiä? Tuulihousut. Ei ole olemassa tarkkaa tutkittua tietoa siitä, millainen pissamäärän juominen on turvallista. Meidän pitää oikeesti tehdä joku video näistä, mutta meidän pitää pitää sellaset ihan niinku siriostoonit. Jos mä yhtään ytätä tunnen, niin se on tällä hetkellä rekki päällä. Mulla on rekki päällä tällä hetkellä. No, vaikka virtsasta suurin osa on vettä,
Pissan mukana elimistössä poistuu myös kuona-aineita, joista keho tarkoituksella pyrkii eroon. Tämän vuoksi virtsaa ei ole suositeltavaa nauttia suuria määriä. Tilanne, jossa perusterve henkilö nauttii virtsamukillisen silloin, tällöin ei nykytiedon mukaan sillä erityisiä terveysriskejä. Jos pissan juomisesta jälkeen tuo huono olo, kannattaa nauttia virtsamäärää pienemmän. Ei totta, mikä kama on vähän annosta pienemmäksi, niin ei ole yhtä paha. Bruno, minulla on fetissi. Olet tuulihousut jalassa. Onko normaalia, kun tykkään, että leikkikaveri alistaa? Minua, kun olen pukeutunut tuulihousuun. Esin pitää minua sidottuna ja kutittelee. Pakottaa pissaamaan housuun. Ei, kiitos kysymyksestäsi. Erilaiset fetissit ja voimakkaat fantasiat ovat varsin yleisiä, ja näiden sisällössä vain mielikuvitus on rajana. Näköjään. Yhteisesti sovittu vallalla leikittely, kuten vaikkapa sitominen tai sidotuksen tuleminen, on hyvin tavallinen fantasiateema. Mitä toi ihan noita tapa tuolta Dungeon & Dragonsia mulle? Sadomado opiski. Mado opiski. Voit lukea lisää, mitä jos en? Hei, voiko ihan tavallista meijerivoita käyttää anaali itsetyydytyksessä? Hei, kiitos kysymyksestäsi. Kiva juttu, että olet tehnyt itselleen, että sovitaan tavallista seksuaalisuudestasi. Moi! Sellaista kysyn, että minkä takia kun harrastan naisen kanssa seksiä, niin näen naisessa miehen, enkä ole homoseksuaali.